Tosiaan vanhoista auto- ja moottoripyöräosista tehty Predator. Se on joku jenkkikaveri tehty, mutta tota, ne myi samaa tuotetta Jenkeissä. Niin sanottiin, että lähdetään messuille, niin saatiin tätä. Moottoripyöräosia siinä on enimmäksi. Missä sydän? 2000 euron Karibian matkalahjokortin arvonta. Kilpailu. Rakentaja hallia. Pesuvoimaa vedestä. Dolphinilla saat uskomattoman pesutuloksen. Dolphinilla peset kaiken sisällä ja ulkona. Matot. Kiitoksia, tullaan.
Tänään on ollut taas mukavasti jonoa Kiveherrassa ja herättänyt mielenkiintoa ihmistä. Kyllä tätä on ilo ja kunnia esitellä tämmöistä vuodetta. Kiitokset kaikille, jotka on tätä toteuttamassa. Kiitos. Thank you.
eli pystytään laittamaan ensimmäistä 3 kuukautta pelkällä korttimaksulla heittäytymisen itsekseksi ja sen jälkeen ainoastaan sen 39. Päästään vielä laittamaan tuommoinen 500 euron tallentava digiboksi sinun mukaan, että pääsee sitä hyödyntämään. Samanlainen silta kuin tuolla sisällä. Jaha. Sieltä, ole hyvä. Kiitos. No, Hyvinkäällähän on hyvä huomenna. Aina kaunis ilma ja hyvät liikuntamahdollisuudet ja lyhyet etäisyydet ja mitä kaikkea. Hyväntuuliset ihmiset. Niin, hyväntuuliset ihmiset ja Hyvinkäällä on kaikki hyvin. Siinä ei ole vähän laatua, mutta sitten se näkee ees kyllä. Liikkuvan poliisin Vaasan toimipaikan vanhemmissa Mika Terhon. Okay, it's a student project in Aalto University, with program. Architects from different countries have built this house in 3 months and design. So welcome. Thank you. There is a kitchen and a bath. Sinne lähdetään sitten kesken päätyä. No niin, se on, että se ei jätetään sitten vähän tehtävästä riippuen. Jos on kiireellistä tehtävä, niin kyllä siinä sitten on kiireellistä. NSA on rahoittanut salaa Britannian vakoiluvirastoa GCHQ:ta, kertoo brittiläinen. Vakoiluvirasto on tarjonnut vakoiluvirastoa sisältöä Britannian tiedustelutietoihin ja salaisiin tiedusteluasiakirjoihin. Täyttänyt Chilen valtiota maan suurimman alkuperäiskansan Mapuche-intiaanien epäoikeudenmukaisesta kohtelusta. YK:n ihmisoikeustutkija sanoo, että Chile soveltaa diktatuurin aikaista terrorismilakia kielivaltaisella tavalla Mapuche-aktivisteja vastaan. Mapuche-aktivistien lopettamista. Kierreltyään Mapuche-alueella 2 viikkoa hän sanoi chileläisille tiedotusvälineille, että terrorismilain käyttö on mielivaltaista ja vastaavaa. Vaikutus on nopeaa ja tänä vuonna suosituin pop-konfliktin nimi voi vuoden päästä olla Suomen suosituimpia lapsille, joka tehtävä on muun muassa päättää, mitä nimiä lapselle voi ylipäätään. Maailmalla on saanut aikaiseksi myös vastareaktion.
Osa vanhemmista pyrkii antamaan lapselleen niin ainutlaatuisen nimen kuin vain mahdollista. Määrin perityn arvonlisäveron palauttamiseksi. Korvauksia voivat hakea nettilomakkeella tai vapaamuotoisella vaatimapohjoisessa polta-aine osin selkeä, illasta alkaen myös muualla. Yksittäisiä sadekankatainen kertoo lisää vasta kevät-talvella. Asuntojen vuokrat nousevat kovaa vauhtia. Uudet opiskelijat kuvat. Päivä on meneillään. Moni on juuri sulkenut työpaikan oven takanaan. Ensimmäistä kaikki sen on tehneet, mutta aika moni. Ja suuntaan tästä nyt sitten varmaan. Nyt ei näytä hyvältä.
Ota muutama sinne hetkeen. Inka ei saa juosta, kun on niin paljon ihmisiä. Tänä päivänä vielä näin, ei jatko joulupaikkaa. Inka!